Suomen purjehdus- ja veneilyyhdistys uskoo suunnitellun veneveron kääntyvän valtiolle tappiolliseksi. Yhdistyksen laskelmien mukaan vero vähentää veneilyä ja tuo työttömyyttä. Myös polttoaineveron tuotto laskisi. Kuinka paljon, onko se 5 miljoonaa vai 20 miljoonaa, niin se on arviokysymys, mutta joka tapauksessa vero tuottaa kansantaloudellisesti meille kaikille tappiota ja se on erittäin surullista. Maksetaanko 100 vai 300 euroa, niin se on kova paikka sekin, mutta huomattavasti pahempi on vielä tämä veron kansantalousvaikutukset. Tuo Ruotsissahan oli venevero, mutta se lopetettiin kannattamattomana noin, mutta erityisesti Italiassa 2011 oli venevero, jonka se, että vaikutukset sillä yritettiin kerätä aika paljonkin. 20 000 työpaikkaa meni alalta ja kaiken kaikkiaan 40 000 italialaista venettä siirtyi muihin Välimeren maihin. Italian oma veneteollisuus melkein lamaantui, venematkailu siltä osin myöskin väheni merkittävästi. Mikä on Veikkaus Samuli, tuleeko tätä veroa koskaan Suomeen? Väittäisin, että ei tule. Järki voittaa jossain vaiheessa, mutta olen siitä huolimatta tässä vaiheessa aika huolestunut. Sitten on sääkuvan vuoro.